Tässä on loput. Enempää en löytänyt. Paitsi 1 markan. Joo, pannaan se ensi pyhänä sitten kolehtiin. No niin, aletaan töihin sitten. Tosta ei tuo ainakaan ikänä kalua. Ei ainakaan mopo. Takulla tulee ja hyvä. Tulee kuule vielä moni vaina ja hämmästelen, kun rovasti päästelee tällä viimeistä voitelua suorittaa. Joo, aletaan kasan pohjalta ja rakennetaan siitä pikkuhiljaa ylöspäin. Ja ensiksi tulee pyörät. Korjaitte sitten, jos kerran osaat näin jaksaa enää. Miksi mä ylipäätään on täällä hommissa? Mä en tykkää koko työstä. No mitä täällä kannattaa raataa? No onhan tää sunkin firmas. Sähän perit tän joskus. Miksi sä ymmärrä, että mä huolis sitä? Kunhan tää nyt etupyörä vai takapyörä? Ikävä. Ikävä, se on likainen. Mä vihaan koneita ja öljyjä ja etupyöriä ja takapyöriä ja hammasrattaita ja rasvaa. Tää vissiin on etupyörä, kun tää on näin pahasti rikki. Ruvimeissileitä ja jakoavaimia ja sylintereitä ja sytytystulppia ja vaihtelelaatikoita ja kytkimiä ja kaasuttimia ja renkaita ja talvirenkaita, nastarenkaita, kesärenkaita, sidekudosrenkaita ja autoja. Ällöttäviä. Mä vihaan henkilöautoja, pakettiautoja, kuorma-autoja, rekka-autoja, traktoreita ja moottoripyöriä. Kevyt moottoripyöriä ja mopo, just erityisesti mopoja. Ne on typeriä. Ne haisee, ne pitää melua, ne on vanhanaikaisia. Ne yrjöttää mua.